Hei, nimeni on Kari Koski. Olen toiminut Vanaveden opistossa puutyöopettajana reilu 30 vuotta. Tällä videolla meidän on tarkoitus esitellä Vopin verstaan puutyöstökoneita. Projektina on tällainen tarjotin, jonka valmistamme koivulankusta. Projekti sinänsä voi olla mikä tahansa. Opiskelijat voivat tulla tänne suunnittelemaan ja toteuttamaan omia projektejaan, mutta lähes joka työhön tarvitaan useampia koneita, jotka nyt tulemme teille esittelemään. Oikohöylällä oikaistaan puutavara ja kun lähdetään höyläämään, niin tarkistetaan, että kone on käyttökunnossa, säädetään lastun paksuus sopivaksi, se on noin 1,5–2 mm, säädetään yläsuojus sopivaan asentoon, niin että kappale menee tästä alta, ja höylätään ensimmäiseksi lapepinta, pintapuun lapepinta, niin monta kertaa, että se tulee suoraan. Ja sen jälkeen höylätään syrjä. Ja höyläyksessä täytyy huomioida se, että kappaleesta täytyy koko ajan saada ote niin, että pidetään kappaleen päältä kiinni, ettei koskaan työnnetä täältä takaa, jolloin sormet on vaarassa joutua tuonne teriin. Tasohöylällä höylätään kappale saman paksuiseksi leveys- ja pituussuuntaan. Se aloitetaan tästä mittaamalla kappaleen paksuus, se on tuolta reunasta. 60 milliä, tässä keskeltä reilu 60 milliä, joten lastun paksuus voisi olla noin 60 milliä. Se säädetään tästä vivusta noin 60 milliin ja höylätään ensimmäisen kerran. Ja voidaan tarkistaa myös, että syöttönopeus saa olla hidas, tässä tapauksessa vaikka tuo kaikkein hitain. Pyörösahaa käytetään puutavaran katkaisuun ja halkaisuun. Ennen sahaamista on syytä tarkistaa, että ohjaimet on oikein asennettu, katkaisuohjaimen kaikki lukitukset on kunnolla kiinni, ohjain on oikeassa asennossa, että kulkee tästä terän ohi. Teräkorkeus asennetaan niin, että se on noin puoli hampaan mittaa tämän saattavan kappaleen yläpuolella. Jos tarvitaan halkaisuohjainta, se on syytä asentaa paikalleen ja työntökahva tähän lähelle, jos sitä tarvitaan sahauksessa. Tarjottimen kulmaliitokseen tehdään avosinkkaus, joka voidaan tehdä yhtä hyvin käsityövälineillä tai koneilla. Ensin tehdään tämä pyrstömäinen tappi, jonka jälkeen tehdään tämä vastakappale. Leikijikillä pystytään tekemään avo- ja puolipeittosinkkauksia ja suoria tappi- eli litsiliitoksia. Sinkkaliitoksien tappien leveydet voidaan suunnitella ja tehdä hienosti kappaleen leveyden ja paksuuden mukaan. Tarjottimen kulmaliitoksen valmistamisen jälkeen jyrsitään urat pohjavaneeria varten ja mallinen jyrsintänä jyrsitään kädensijat päätykappaleisiin.
Ennen tarjottimen liimaamista kannattaa hiottaa pohjavaneeri molemmilta puolilta ja lisäksi nämä sivukappaleet sisäpuolelta. Liima levitetään näihin liitoksiin ja ehkä muutamaan kohtaan tänne uriin. Ja sitten laitetaan tarjotin liimaukseen. Puristus molemmilta puolilta tästä liitoksen vierestä ja puristimet tähän päälle sitten vielä toista. Vaneveden opisto järjestää erilaisia teknisen työn kursseja Hämeenlinnassa, Hattulassa ja Janakkalassa. Pääasiassa opiston kurssit ovat iltaisin ja viikonloppuisin. Lähes kaikki kurssit on tarkoitettu sekä vasta-alkajille että kokeneemmille opiskelijoille. Opiskelijat voivat toteuttaa omia suunnitelmiaan opettajan ohjauksessa. Hämeenlinnassa opistolla on käytössään hyvin varusteltu puutyöverstas, jossa voimme järjestää kursseja aamusta iltaan. Täällä on mahdollisuus perehtyä tarkemmin puutyön erikoistekniikoihin, esimerkiksi puun sorvaukseen, puun veistoon ja intarsiaan. Tule kokemaan oppimisen ja onnistumisen iloa. Nähdään kursseilla!